Hyvää sunnuntai-päivää Vimpelin kesästä. Mä oon ystävän, kaverin, erittäin pedanti autoharrastajan luona täällä ja asia, mistä me ei juurikaan ole keskenään koskaan puhuttu, niin siitä tullaan nyt puhumaan ja käydään vähän läpi, että mitä ja kuinka ja minkälaista tunnetta ja ihan kaikkea mahdollista se asia ympärillä tapahtuu, kun oma rakas harrastetalli palaa ja siellä menee erittäin arvokasta autoa ja muuta mukana. Mä oon Vesalan Timon luona Vimpelissä. Timolla on erittäin näyttäviä harrastekalustoa, 2 autoa ja tuommoinen, voisiko nyt mopoksi sitten sanoa, niin koostetaan niistä vähän videoja, käydään sitä hetkeä läpi historiasta, kun se pahin tapahtuu. Niin Timppa, kerropas mulle vähän, että kuka sä oot ja mitä sun työelämään ja elämään ja harrastukseen kuuluu ja niin poispäin. Vähän semmonen pikku lyhyt esittely miehistä. Terve vaan, mä oon 58-vuotias yrittäjä, korjaan maatalouskoneita ja sen vastapainoksi on sitten pitää koittaa olla jotain vähän muita ja nämä autot on ollut tietysti aina semmoisia rakkaita kapistuksia ja tosi pitkäaikainen haave on ollut tuo Porsche 911. Siitä on varmaan piti haaveilla ja unelmoida niin 30 vuotta. Aivan. Ennen kuin se asia meni niin sanotusti maaliin. Yksi kaveri mulle sanoikin silloin, että mene nyt vittu ja haissi. Että sua ei jaksa enää kuunnella. Se oli oikeastaan sitten se juttu, kun mä sitten menin nettiin ja kallasin sitten tuon Porschen tuosta Virosta mä sen bongasin. Se oli vähän semmoinen projektikuntoinen, mutta se sopi niin kuin hyvin kukkarolle, niin sen mä sitten hain niin siinä meni varmaan kuukausi, niin sitten käytiin Essi-tyttären kanssa Virosta hakemassa kotiin. Aivan. Ja siitä se on sitten tämä niinku enempi ja vähempi tämä autoharrastus minun kohdalla alkanut, että sitä sitten ruvettiin. Ensimmäinen kesähän sillä ajettiin vaan sellaisenaan, että sille ei niinku tehty yhtään mitään ja vähän mietittiin, että mitähän tälle voi niinku ensi talvena ruveta tekemään. Sekö oli kumminkin sen verran pieni projekti tai hyväkuntoinen, että se oli ajokuntoinen, kun sä oot sen hakenut? Se oli ihan täysin ajokuntoinen peli. Toki siinä oli, silloin oli ajettu jo kumminkin 200 000 ja oli vähän ollut ehkä huonolla pidolla, mutta se ensimmäinen kesä silloin ajettiin ja tehtiin jonkun verran muutama pitkäkin reissu sille ja se toimi ihan hyvin. Ei siinä ollut mitään, mutta se vähän sen savutti ja pientä kolinaa kuului moottorissa, että se oli venttiilikoneisto oli kyllä huollon tarpeessa, mutta sitten ensimmäisen talven jälkeen siihen moottori- ja vaihelaatikko käytettiin auki ja tehtiin semmoinen peruskunnostus, ei pantu hirveästi uusia osia, mutta laakeroitiin ja kannet tehtiin ja jakopäät ja vähän pakoputkistoa ja sellaista. Palataan vähän ajassa jonkin verran taaksepäin, kun
säkin oot sen ikäinen mies, että sä oot paljon varmasti nähnyt niin kuin, ja kokenut nuoruudessa, niin onko sulla ollut harrasteautoja silloin jo ihan nuorena, tai onko sä ollut semmoinen autoista kiinnostunut ihan niin kuin sieltä nuorelta iältä asti, vai onko se tullut vasta niin kuin myöhemmin tässä? No siinähän on sellainen juttu, että mä oon sitten pikkupoikana, niin olisin halunnut mopon itselleni, mutta isä ei sitä jostakin syystä suostunut ostamaan ja sitten meille ilmaantui yhtenä päivänä niin kuplavolkkari meidän pihaa, että se mopo-hommat meni niin kuin sillä sitten ohi, että nämä ilmajäähytteiset vehkeet ollut niin kuin kuulunut minun elämään niin kuin koko ajan. Aivan. Ja se meni vähän niin kuin siinä sitten sille raiteille se homma. Joo, mutta pikkupoikana kumminkin sitten kun oltiin yläasteikäisiä, niin kyllä me sitten kaverin kanssa me tehtiin niin kuin tehopakoputkia ja alkukäyriä, niin me tehtiin niin kuin koko kylän mopoihin, niin semmoiset me tehtiin aina. Mutta että se on niin kuin, se mopoharrastus on niin kuin jäänyt siihen kohtaan, että ensimmäinen niin kuin ihan ikioma mopo on tuossa Rodin lavalla. Joo. Että siihenkin piti niin kuin elää lähes 60-vuotiaaksi. Joo. Meillä on kovasti juteltavaa ja tarinaa tälle päivälle, kun vaikkei käsiteltäisi mitään edes vanhojakaan juttuja. Se sun tilan ja rakkaan Porschen palaaminen sen kaiken pitkällisen harkinnan jälkeen, että sä olet semmoisen Porschen saanut hommattua. Ja sitten täällä on näitä muita hienoja projekteja, mitä työtunteja ei voi laskea ollenkaan, niin me kuvataan ja sä saat vähän kertoa näistä, että kuinka ja mitä ja niin poispäin. Ja nyt tässä välissä juon kahvit, tuoksuu niin kahvi hyvälle, että jatketaan tästä tarinaa hetken päästä eteenpäin. No niin, kahvit ja muffinsitkin siinä nautittiin ja me voitais jatkaa siitä, että sä koneen huolsit ja yhden kesän ajelikkiin ja mitäs sitten siitä tapahtui jatkoa siihen storiin? Kerkesikö sä ajaa siellä enemmän kuin 1 vuoden tai 2 vuotta ennen kuin sitten se pahin mahdollinen auton kannalta tapahtuu? No se ensimmäinen kesä, kun oli ajettu ja tutkittu vähän, että minkälainen se auto on, niin tultiin tosiaan siihen tulokseen, että moottori nyt tehdään niin kuin semmoinen isompi huolto siihen ja hommasin siihen osia ja se oli sitten seuraavana kesänä ajettiin sillä autolla koko kesä taas, mutta siihen oli niin kuin moottori ja vaihelaatikko oli käyty läpi ja se toimi niin kuin hienosti ja oli niin kuin ajatus, että seuraavana talvena, eli se on ollut sitten niin kuin 2016 talvella, ei kun 2015 talvella niin oli tarkoitus sitten, että puretaan se auto sillä lailla niin kuin osiksi ja käydään tuo kori läpi. Ja se oli sitten syksyä, kun mä sitä rupesin purkamaan mä otin johtosarjan täällä irti ja niin mä olin keuhkokuumeessa ja mä olin niin kuin ihan saatanan sippi täällä, kun mä puutin sen johtosarjan tuohon lattialle, niin mä sanon silloin, että sitä ei saa ikään takaisin tulla. Minä en muista yhtään ainoa reikää, mistä nämä tuli. Mä olin niin huonossa kunnossa, mutta koria ruvettiin sitten työstämään. Mä olin vähän huonolla hapella sitten sen koko talven ja mä en jaksanut tänne talliin tulla silloin talvena ollenkaan. Ja mä vein sitten tuon korin Valta-alan Jarille ja se vaihtoi tuohon P-pilariin se alapuoli ja sitten nuo tuulilla siinä takalasiin alanurkat se pani mulle uudet ja kuitenkin oli semmoinen halu, että menisi vähän eteenpäin auto ja joo. Sitten se oli se seuraavakin kesä vielä vähän semmonen, että se mun kunto ei oikein niin kuin tullut ollenkaan kohilleen ja se oli se 2016 kesä niin mä vähän niin kuin sairastin sen koko kesän. Mulla on pieni perussairaus olemassa tuolla, joka ei niin kuin sitten koskaan parane pois, että se on krooninen. Ja kesä mentiin sitten siinä sillä lailla, että vähän jotakin osia hommattiin
mitä puuttu ja kori oli tuossa nosturilla otti kovaa inspiraatiota, mutta sitten tuli se syksy ja se oli se marraskuinen aamupuolen yö, kun pakkanen kiristyi sitten niin kuin sen yöaikana, että illalla oli nollakeli ja sitten niin silloin yöllä kun mä oon herännyt, oli 20 astetta pakkasta ja mä heräsin sitten 3 aikaa aamuyöllä niin kuin semmoisen, että nyt ei ole niin kuin jotain hämärää niin tuonne, että nyt ei ole kaikki niin kuin kunnossa. Jotenkin oli semmoinen jännä tunne ja lähdin sitten käymään vessassa ja näin tuolta makuuhuoneen ikkunasta, että niin miten on näin saakelin valo saa niin marraskuussa ja kello on 3 yöllä ja sitten nousi yläkertaan sitten äkkiä, kun nyt vaistosi, että nyt on niin kuin jotain hämärää ja katson keittiöikkunasta, niin mun autotallista sitten oli katto niin kuin ilmiliekkeissä ja mulla oli siinä autokatossa samassa, niin pakettiauto paloi niin kuin ihan täysillä. Ja justi. soitin sitten 112 siitä saman tien ja kerron, että mitä täällä on menossa ja palokunta tulikin sitten tosi nopeasti paikalle. Siinä en nyt muista sitä ihan aikaa, mutta siinä ei varmaan mennyt alta varttitunti, kun tässä oli palokunta paikalla. Ja nuoria poikia kun palokunnassa ja ne ties tämän mun tilanteen, ne tiesi, että täällä on harrasteauto täällä sisällä, niin ne sammutti tietysti sen katon ensimmäisenä ja sitten iso kiitos niille palokunnan pojille, kun ne raivasi sen katon sitten niin tyhjäksi kaikista pelleistä ja romuista ja ne otti nuo täytteet pois tuolta välikatosta, niin ne sai estettyä sen sitten sillä lailla, että se katto ei romahtanut siitä, koska 3 kattotuolista oli sitten niin kuin alapaarekin jo palannut poikki, että se oli niin kuin hyvin lähellä, ettei se katto tullut sieltä alas. Aivan. Täällä sisällähän ei ollut täällä autotallissa, niin täällä ei ollut, niin kuin valkeaa ei ollut tullut tänne sisälle ollenkaan, mutta tuossa on tuo yksi pikkuikkuna niin mennyt sitten rikki. Niin tuo? Joo, se siellä. Joo. Se oli niin kuin mennyt rikki valkeasta ja niin tämä oli niin kuin, tavarathan täällä oli niin kuin mustia kaikki. Täällä oli kova savu täällä sisällä, mutta niin se sillä lailla niin kun oli kumminkin se onnellinen se vahinko sillä lailla, että niin tuolle autolle ei tullut muuta kuin niitä savu ja nokihaittoja, että ne saatiin sitten pesemällä, mutta mä olin tuon auton purkanut niin täällä niin osiksi, niin mulla oli tuolla autokatoksen yläpuolella on sitten semmoinen tyhjä tila, niin mulla oli siellä sitten paljon sitä tavaraa niin kuin säilössä ja mä voin näyttää tuosta takapuskuri, mulla on vielä niin kuin täällä tallessa, jonka mä oon jättänyt tänne niin kuin itselleni muistoksi siitä No siitä ei paljon. Tää on niinku Porschen takapuskuri, mitä siitä on jäljellä. Tai siksi mä sen oletan, että se on siinä, koska se oli tuossa semmosessa kohtaa, mistä mä muistan, että siihen mä sen varmasti laitoin. Kyllä. Mutta siellä meni sitten puskuria ja sähkötarvikkeita ja sellaista, mitkä mä olin laittanut sinne niin kuin talveksi säilöön, minkä mä tiesin, että se ei haittaa, vaikka se on kylmässä, niin se tavara niin kuin paloi kaikki tuolla autokatoksen yläpuolella. Sitten niitä on, se on vaan niin kuin tämä on vaan jäljellä enää siitä. Kyllä. Mutta siitä sitten siitä sokista sitten selvittiin ja vakuutukset oli kunnossa. Mutta ennen kuin kaikki oli niin kuin selvillä niin siinä nyt meni sitten sinne kevättalvelle kumminkin pitkälle niin että siellä tuli kaikki paperit tuli mulle ja vakuutuspäätökset tuli, niin sitten rakennusliike mulle sitten silloin kevään aikana teki tämän tallin niin kuin uusiksi. Tämä on tehty vanhalle kivijalalle ja vanha lattia. Tässä tämä lattia nyt on pikkusen
Täällä on semmoista kosmeettista vikaa tässä lattiassa, mutta tämä on nyt harrastetallin lattia, että se nyt ei haittaa kumminkaan minua suuremmasti. Niin me saatiin sitten 2017 kesäksi tämä talli takaisin pystyyn ja sitten päästiin aloittamaan tuo auto meni sitten maalaamoon silloin kesäaikana ja se tuli sitten syksyllä sieltä maalaamosta pois ja päästiin sitä sitten kasaamaan niin kuin valmiiksi. Minkälainen prosessi vakuutusyhtiön kanssa on saada tuommoisen vanhemman arvoauton palaneiden osien korvausasiat edes jollain tavalla jiiriin? Mä ymmärrän vakuutusyhtiöitä vallan täysin. Sehän on heillekin elinkeino ja bisnes totta kai, mutta sen takia sen maksetaan, että sitten justiin tämmöisen pahan tulle asiat menee hienosti. Ja sä sanoit jo, että kaikki meni ihan ok, mutta oliko se hankala prosessi tavallaan löytää ne osat, koska sitähän voi huomata vasta muutaman kuukauden päästä, mitä oikeasti on palannut tai mennyt rikki tai... Joo, se on ihan totta. Sitä minäkin kun sen tarkastajan kanssa soiteltiin, niin mä sanon justiin sen sille, että kuinka saakerin mä voin muistaa, että mitä kaikkia siellä on ollut. Kyllä. Niin se sanoo, että no se on nyt pikkusen semmonen, niin kuin hänkin tietää, että se on semmonen hankala tilanne, mutta tee listaus niistä tavaroista, että mitä sä nyt varmuudella tiedät, että siellä on ollut. Ja mähän tein sen listauksen sitten keräsin netistä ja joka paikasta sinne niitä osia, mitä mä tiesin, että mut on mennyt. Otin vähän, jotakin oli käytettyä tarjolla, mutta suurin osa oli silloin sitä uutta tavaraa. Joo. Ja niistä tehtiin sitten yhteenveto ja siellä oli sellainen vaihtoehtokin, että ne lunastaa tänne. Kyllä. Pois tämän auton multa, mutta mä en halunnut siihen lähteä, koska näitä ei ollut, tätä G-mallia ei ollut tarjolla yhtään julkisessa myynnissä, niin se oli sen hinnan määrittäminen oli vähän vaikeaa ja se sovittiin sitten niin, että se lista, mitä mulla oli siitä, niin ne maksoi sen kertakorvauksena pois, että vakuutusyhtiö ei ne aina ole sellaisia, että ne menee päin rinkkalaa, että kyllä ne joskus kumminkin on ihan hyvinkin on mennyt ja ainakin tässä minun kohdalla nämä korvausasiat meni tosi hyvin, että kyllä. Siitä kuuluu kyllä iso kiitos vakuutusyhtiölle. Kyllä. Että vaikka siellä jotakin pikkuneppeliä sitten oli kun se kasattiin, niin kyllä niitä jälkeenpäin hoksasi, että tätä ei muuten ollut siinä listassa ollenkaan, että mutta ei niistä ole sitten jäljestä päin soiteltu minnekään, että se on mennyt sillä lailla ja kyllä se kumminkin se korvaus, mikä sieltä tuli, niin kyllä se riitti. Joo. Toki ei siitä jäänyt yhtään senttiäkään rahaa, mutta kyllä se pääsääntöisesti riitti kaikkiin osiin. Sehän olisi tässä autoharrastamisessa valtavan positiivinen ongelma, jos vielä jäisi rahaa. Mulla on ainakaan koskaan jäänyt, vaikka mä välillä on ollut saamapuolellakin, niin siltikin mulla on mennyt kaikki. Joo, kyllä kaikki näihin yleensä menee ja se ei ole harrastus eikä mikään, jos ei siihen kaikki rahat mene. Joo. Että kyllä se pitää muistaa, mutta se tuli tosiaan sitten ihan nyt vuosiluvia muistan, mutta varmaan se on ollut se 2018 vuosi, kun se sitten täältä räjäytettiin käyntiin ensimmäisen kerran ja ajettiin pihalle silloin keväällä. Että kyllähän se oli semmoinen tosi juhlallinen hetki saada, kun siinä oli ollut pikkusen vastoinkäymisiä tämän rakennuksen ja autopalon kanssa ja sitten oli vielä tuo oma terveys oli siinä pikkusen koetuksella. Niin. Joo, se on varmasti hetki, mitä ei kukaan muuta kuin se, joka sen sonna ja paskan siinä tilanteessa on läpi käynyt, niin semmoinen tietää sen. Joo, ja sehän on semmoinen, että eihän noista omista henkilökohtaisista sairauksista, niin eihän niistäkään nyt ole sitten ikinä kellekään viitti puhua mitään. Mutta näin nyt kun ollaan tällainen tilanne, niin voi pikkusen avautua. Että... Joo, ja tässähän ei ole sitä riskiä, että oikein moni tätä videoa edes näkisi. Joo.
Mutta tässä on vielä tässä vaiheessa, niin me voidaan vielä editoida näitä juttuja Joo. niin paljon. Että Joo, niin, piip, mutta piip, piip. Sä aina välillä vierailet siinä mun verstaalla, kun sattuu olemaan aikaa ja Alajärven suunnalla pyörit ja muutenkin tunnen sinut niin kuin hyvänä tyyppinä ja mukavana miehenä, niin aika paljon jutellaan ja välillä soitellaankin jotakin, vaikka ei asiaa oiskaan, mutta joka tapauksessa mä oon aina pitänyt sinua semmosena hirveän pedanttina ja tarkkana tekijänä ja kyllä täytyy sanoa, että tää sun kalusto niin nimenomaan kuvaa niin kuin sitä asennetta aika paljon ja mä otan pian lyhyen videon tästä ja sitten keskustellaan vähän, että mitä muutoksia ja kuinka sä oot päätynyt värivalintoihin ja kaikkiin muihin. Niin onhan tämä todella viimeistelty ja siisti laite. Kuinka pitkä oli maalausprosessi alusta loppuun? nyt en ihan tarkkaan muista, mutta kun se oli se oli niin kuin tavallaan, kun se oli se tulipalo ja nämä kaikki jutut tässä ollut, niin siitä oli vähän niin kuin ne kiireet oli mennyt sillä lailla ohi, että se oli ehkä niin, että kun se vaan nyt tulee valmiiksi ja kaikki osat on täällä, niin se riittää, että sille ei sillä lailla aikataulua en ole ainakaan antanut maalarille, että kyllä se mutta kyllä se niin kuin ihan kohtuullisessa ajassa kumminkin tuli. Kyllä. Ja tämähän nyt on kumminkin, kun tää on 6-7 vuotta, kun se nyt on ollut mulla sitten niin kasassa ja maalattuna, niin tällähän on ajettu kumminkin 5000 kilometriä noin pyöreästi joka vuosi, ja sitä on pesty paljon, että kyllähän siinä niin kuin, siinäkin ajassa jo sitten pikkusen rupeaa noita käytönjälkiä näkymään, ja sitten kun mä asun hiekkatien varressa, niin kyllä jos ihan tarkasti mennään, niin kyllä se niin kuin kyllä siellä pientä kiveiskua on ja sillä lailla, että mutta jos se nyt mentäisi tämän kanssa tuonne Hötsiin niin ensi vai seuraavassa kuussa, kun se on se näyttely siellä Oulussa, niin jos se nyt sitten sinne kiilotetaan ja kyllä puunataan joka paikasta, niin, mutta että semmoista pientä käytönjälkeä on ja nämähän on kumminkin mulle sitten sellaisia autoja, että mä tykkään kumminkin, että niillä sitten vaan ajetaankin vähän joka päivä, mutta vesisateeseen mä en tätä ihan ole niin kuin vasiten vienyt, että kyllä se saa seisoa sitten talvissa. Kyllä. Mistä tulee tämä väriyhdistelmä? Mä en oikein muista, että tämän Porschen alkuperäinen värihän on semmonen kerman valkoinen. Joo. Mutta kun se on mulle niin sieltä Virosta tullut ja se on mennyt Saksasta Hollantiin ja Hollannista sitten Viroon, että se on niinku sillä matkalla sen on joku maalannut mustaksi, mutta en ihan tarkkaa tiedä, että kuka sen maalasi, mutta en tiedä sitten mistä se johtuu, että tuo oranssi sävy siihen laitettiin kaveriksi. Ehkä se on joku, näitähän on selattu näitä autolehtiä kautta videoita kautta somen puolelta kaiken näköisiä kuvia, niin kyllähän se kyllä tämä muutamassa Porschessa on tämä väriyhdistelmä näkynyt ja jotenkin se sitten vaan on miellyttänyt niin kuin minuakin, että se on semmoinen pirteä värisävy tuo musta oranssi. Että. Kyllä. Ja taisi olla ensimmäinen osa silloin, mikä maalattiin niin kuin oranssiksi, oli tuolta moottoritilasta se puhaltimen siivikko maalattiin. Joo. Maalattiin oranssiksi. Mehän voitais vähän kurkata sitä. Joo. Siltä moottoritilasta myös. Tämähän on kans tää, kun se on takamoottoriauto ja ilmajäytteinen, niin tämähän on semmonen niin pölyä kulkee se on. Joo, tänne kulkeentuu pölyä, mutta mä oon tämä nyt ottanut niin kuin vähintään joka toinen vuosi. Mä käytän tästä moottorin lattialla ja mä sen pesen ja sääjän venttiilit siitä, että teen semmosen niin kuin ison huollon. Venttiilisäätö on mun mielestä helppo tehdä, kun ottaa moottorin pois. Kyllä.
Ja kun on mulla on tuo nosturi tuossa itsellä ja siihen nyt on semmoiset pukit tehtynä, niin se moottorin poisotto on kumminkin niin kuin 2-3 tuntia, niin se on tuossa lattialla. Ja sitten se on hyvä pestä. Miten muuten kävi niiden sähköjen kanssa, mitä sä arvelit, että sä et koskaan saa niitä enää samoille paikoille takaisin? No kyllä mulla oli tässä yksi kaveri oli sitten kasaamassa tätä mun kanssa ja ne laitettiin ne johtosarjat paikalle, mutta sieltä sitten siellä oli niin kuin muistaakseni kierroslukumittarin signaali puuttu ja sitten öljynpainevalo. Kyllä. Että ne oli niin kuin ne 2, jota sitten niin kuin oikeasti tutkittiin, että mitkä on siellä niin kuin väärin nyt, mutta aika hyvin ne kumminkin löytyi kaikki sitten, että kun näissähän on niin kuin siinä mielessä, kun auto, niin nehän ei niin kuin väärään paikkaan oikein ylety ne johot. Kyllä. Mutta että se että kun nämä on niin kuin sen aikakauden autoja, että siihen niin kuin 60-luvun johtosarjaan on aina vaan niin kuin lisätty niitä johtoja. Joo. Niin se tekee semmoisia jänniä hommia, että se menee koetaulualta tuonne tavaratilan puolelle ja sitten se sama johto saattaa sieltä tavaratilasta tulla uudestaan tänne koetaulun alle. Että siinä oli niin kuin sellaisia pikkusia, mitä ei vaan kerta kaikkiaan heti muistanut, vaikka mulla oli valokuviakin niin paljon. Kyllä. Mutta kyllä ne sinne kaikki sitten löytyi. Kello mulla on siinä vielä semmonen, joka ei kävele. Joo. Pikku vinkkinä, että jos jollakin on ylimääräinen kävelevä kello Porschelle. Joo, ja ehkä se niin se suurin mitä mä kaipailisin, niin sitten täällä on niin, missä se on? Se on tuolla. Tuolla on siinä on niinku käsijarrun merkkivalo ja sitten tuo jarrunesteen. Joo. Niin se on rikki tuo lamppusydeemi, mutta kun se meinaa olla, että se on kaikista rikki. Joo. Rikki, että sitä ei niinku käytettyä ehjää ei löydy ja se on kyllä niinku tulossa uustuotantoon tuonne oikein Porschelle, mutta sitä ei ole vielä tullut sinne. Kyllä. Mutta se siitä tuolta sisältä nyt sitten vielä uupuu. Ja näähän nyt ei ole alkuperäiset nämä oviverhoilut, mutta mä vähän niin kuin halusin muuttaa sitä sillä lailla, että se on vähän niin kuin siinä on niin kuin sitä omaa näkemystä asioista. Että Kyllä. Sanottaisiko näin, että koronan aiheuttamana, niin sulla on nyt tämmönen uudempi projekti tässä? Joo, se oli 20 vuonna, kun se korona alkoi ja se maailma meni niin sanotusti kiinni ja mihinkään ei oikein voinut mennä ja minä ajattelin, että nyt on niin kuin ehkä helppo hetki aloittaa joku uusi projekti ja tiesin sitten, että tuossa kylillä on yhdellä kaverilla niin kuplavolkkari myytävänä ja sen mä sitten on hakenut toukokuussa tähän kartanolle ja mä en ihan varma ollut vielä, että mikä siitä tulee, mutta sitten niitä selattiin nettiä ja sitten se Pinterest oli semmoinen hyvä sivusto. Siellä oli sitten mä ihastuin niihin lavakupliin, mitä ne oli tehnyt siellä ja sitten mä ajattelin, että mä teen tuommoisen ja no amerikkalaiset kun ne tekee näitä, niin sehän on niin kuin sillä lailla, että ne siirtää aina tämän etuvakselin eteenpäin. Joo. Ja Suomessa meillä ei taas sitten akseliväliä ei saa muuttaa. Joo. Ja mä sitä sitten niin kuin kauan aikaa pähkäilin, että kuinka sen sitten saisi tuon efektin tähän syntymään ja panin jonnekin keskustelupalstalle sitten kyselyä, että onko sitä niin kuin kukaan tehnyt tämmöistä rodia Suomessa ja semmoinen kaveri löytyi tuolta Hyvinkäältä kuin Teemu Eräpolku, Joo. joka oli tämmöisen rodin rakentanut ja mä sitten sille soitin että ja esittelin itteni ja kerron, että mulla on tällaisia suunnitelmia ja se oli vähän semmoinen vastahakoinen silloin alkuun oikein niinku antamaan mitään neuvoja mutta se sitten kertoi mulle, että hän on siirtänyt koria 30 senttiä taaksepäin.
että sillä saadaan se sama efekti tulemaan niin kuin niillä amerikkalaisilla. Ja sitten se lähetti mulle vähän valokuvia ja mä rupesin tässä suunnittelemaan. Mä rupesin purkamaan kuplaa tässä ja nostin sen tähän talliin sen pohjalevyn ja rupesin sitä vähkäilemään. Ja sitten kun mä olin muutaman kerran sille soittanut ja laittanut vähän valokuvia, että miten tämä projekti etenee, niin sitten se niin kuin sanoo, että niin sä vittu meinaat ihan oikeasti tehdä se Roni, että niin hän luuli, että sä oot vaan joku soittelija. Ja sen jälkeen meistä tuli Teemun kanssa niin kuin ihan hyvät kaverit ja Joo. niin on paljon soiteltu. Ja Teemullahan on tosiaan niin kuin periaatteessa tällä samalla systeemillä tehty, mutta silloin niin kuin kuplakorinen sillä lailla, että se moottori näkyy sieltä kokonaan, että se on se kaksikkunainen malli sillä, että ja sillä on myös turbomoottori siinä. Niin, joo. mutta siltä on saanut sitten paljon kaiken näköisiä vinkkejä, että tosiaan mitä ei kannata tehdä. Kyllä. Millä lailla se on toteuttanut, mutta toki tässä on paljon samaa, mutta toki on paljon sitten semmoista, niin kuin, mitä mä oon itse ajatellut, että mä nyt sen teen näin. Tämä on niin kuin nyt minun näköinen projekti. Tämmöisen varmaan voi tehdä monella eri tavalla, mutta se on nyt tehty näin. Mä oon ainakin niin kuin lopputulokseen ihan tyytyväinen, että tässä niin kuin säilyy nuo mittasuhteet mun mielestä niin kuin aika hyvin, että kyllä. Siitä ei tullut niin kuin sillä lailla mitenkään tyhmän näköinen. Kyllä mä muistan, kun sä marssit hallille ja sä näytit niitä projektikuvia ja mä siinä mietin, että kyllä nyt on semmoinen päähänpisto tullut, että kuinkahan tästä selviää. Ja sitten kun sä jatkoit sitä tarinaa, että sä rupesit puhumaan Maxekun moottoriohjaimesta ja tuplaturbokoneesta ja niin poispäin, ja mä ajattelin, että tulookohan tämä miten valmiiksi. Ja niin me vaan saatiin se joskus käymäänkin ja tuplaturbolla se on ja tehoakin oli jopa vähän liian paljon. Niin, siitähän jätettiin 50 heppaa pois. Joo. Että vaikka sitä olisi siinä tarjollakin ollut, mutta niin, kun se on kumminkin vakiomoottori tehty ja siinä ei ole niin sanottu mitään, tuossa koneessa ei ole niin kuin high-tech-osia mitään paikalla, niin sen takia sitä tehoa oli pikkusen pakko rajoittaa. Ja varmaan tehot ei ole tässä mikään juttu. Se ei ole mikään juttu, että sillä pärjää 200 tähän nyt jäi sitten sitä tehoa, että sillä kyllä pärjää. Ja sehän oli se, niin kuin, jos muistat sen, kun sitä ensimmäisiä kertoja käynnistettiin siellä sun penkissä, niin sehän oli varmaan puoli yö ennen kuin se lähti käyntiin. Kyllä. Siinähän oli semmoinen jännä juttu, että siinä oli ihan uusi sähköinen kaasuläppä. Ja siitä sähköisestä kaasuläpästä, niin se toisesta hammasrattaasta oli mennyt yksi hammas poikki. Kyllä. Ja se oli siellä välissä ja se kaasuläppä ei liikkunut ollenkaan. Ja sitä sitähän haettiin vähän kissoja ja koirien kanssa sitä vikaa, että mikä helvetti tässä nyt on. Joo. Mutta niin se vaan se vikakin sieltä löytyi pois ja saatiin silloin päivänä se penkitettyä. Joo. Tätä on nyt lisäksi kun koria on siirretty, niin mun mielestä nuo ovetkin on kyllä korkeussuunnassa lyhentynyt jonkun verran. Joo, siitä on niinku, koria on siirretty tuossa pohjalevyllä 30 senttiä taaksepäin. Ja sitten etuakselia ja taka-akselia on nostettu ylöspäin tuossa pohjalevyllä niin 10 senttiä. Joo. Sitten etuakselia on levitetty 80 milliä per puoli. Joo. Ja sitten siinä on tehty sillä lailla, että siitä on tuosta välistä otettu 80 milliä pois. Joo. Että silloin on saatu vähän sitä sopusuhtaisuutta ja sitten kattoa on laskettu kans 10 senttiä. Kyllä. Eli periaatteessa se on noin 30 senttiä matalempi kuin vakiokupla. Joo. Ja sitten tässähän on tässä on meillä on täällä hammastanko-ohjaus, se on Volkswagen Polosta ykköskoppasesta nuo ohjausvehkeet kaikki. Joo. Sitten rattiakseli on kakkoskoppasesta Golfista. Tässä on kumminkin yritetty käyttää mahdollisimman paljon sitten näitä tämän konsernin osia, että
Kyllä. Niin hirveän paljon. Ja sitten tässä on Audista, A4 Audista, tässä on sähköinen käsijarru. Joo. Ja siihen on sitten tehty se ohjauslaite, on tehty niinku itse ja Kyllä. sitten siinä oli se Type 4 moottori. Me varmaan voidaan siitä nostaa Samulin kanssa tuo mopedi siitä pois, niin voidaan siitä ottaa tuosta moottoripuoleltakin vähän kuvaa. Pääseekö sinne helposti sitten näkemään tuonne? Pääsee joo, sinne Joo. näkyy sitten, että se on vaan otetaan tuo mopo siitä pois, niin, Joo, me voidaan se ottaa. niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Mutta tässä on vielä pikkusen nyt sitten tää on vähän kesken tää auto. Oviverhoilut ja nämä oven lasit multa siitä puuttuu, mutta muuten se on sitten Joo. on niinku ihan valmis. Ja kun siellä on se Maxekun moottoriohjaus, niin meillähän on tuossa vaan tabletti sitten koetauluna, että siinä on niinku Joo. kaikki mittaristot. Nyt pitäisi varmaan ensi talven aikana mä yritän sinne saada se nopeusmittarikin sinne. Mä koitan anuri laittaa jonnekin tuonne vetoakselille. Joo, sehän ei periaatteessa tarvitse kuin yhdeltä pyörivältä pyörältä niin Joo. nopeustiedo. Siinä on siistin näköiset penkit ja lattiamatot ja vaihekepit ja ratit ja tää värikombinaatio, niin tämähän sopii kyllä erittäin. Ja oranssit vyöt. Joo, nää on niinku pakko olla nyt sitten, niin nää ei ole mitään vaihtoehtoa. Ja sitten pikaerotettava ratti on ja Joo. semmoista vähän niinku sitä, kun se nyt sitten reishenkeä pitää sitten olla niin ja tämähän nyt on sitten muutenkin, kun tuohon meet Nelluun käymään kahvilla, niin saa laittaa ratit roikkumaan tuohon johonkin, niin Kyllä. se on sitä high-techia sitten. Ja sähkökaasuja. Mites jarrut, niin se oli se etuakselin, onko sulla, kun täällä on levyjarru teessä, onko näissä yleensä levyjarru? Joo, kyllä kuplaa on saanut. Se on varmaan 70-71 tuli sitten niin ne tietyt mallit, että sai levyjarrullisen etuakselin, mutta tässä on sitten vielä taaksekin laitettu levyjarrut ja niitähän saa. Tää on niinku siitä kiva auto rakentaa tämä kupla, kun tähän saa niinku kaikkia osia. Joo, edelleen. Niin. Ja sitten niin siihen on uustuotantoa ja niitä custom-osia on niinku paljon, että se on vaan niinku, vähän niinku mielikuvitus on rajana, että kaikkia löytyy kyllä netistä jostakin. Ja ennen kaikkea Amerikastahan sitten löytyy tähän kaikkia uustuotantoa ja jälkituotanto-osaa. Joo. Tämähän on mielenkiintoinen näköinen, tämä hypätään vähän mopoon välillä, niin siis mikä ihme? No tääkin on. Minkäs ajan tuotanto tämä on, jos itse auto on korona-ajan tuotanto? Joo, tämä on nyt vaan niin se on ehkä sillä lailla tää niin tämä kun se korona-aikana on lähdetty tätä rodia rakentamaan, niin se on niin kuin ollut siinä vaiheessa jo selkeää, että tuo ajatus, että tähän tehdään sitten vielä mopedi, joka sitten nostetaan tuonne lavalle. Kyllä. Että se kulkee niin kuin pakettina, mutta mopo on tehty sitten vasta viime talvena ja se on niin kuin Kontio moposta tuo runkoa on lyhennetty 70 senttiä ja se on niin kuin sähköpeli ihan täysin ja sitten 2 kuplan lokasuojasta on sitten tehty tuo kori siihen päälle ja sitäkin on 10 senttiä vielä jatkettu sitä lokasuojaa, että pieni semmoinen suorakohta löytyy siitä, mutta se oli vähän helpompi kuin niin siitä olisi tullut vähän korkea, kun pitänyt, että ei olisi sopinut pyörät tuonne alle ollenkaan. Kyllä. Ja sitten tämä NS-Volkkarin moottori, mikä täällä on Täällä on muuten laturiremmikin paikalla. Niin, täällä on täällä sylinteriputkien sisällä on sitten tämä mopediakku, että Joo. se toimii niin kuin akkukotelona. Kyllä. Silläkin on sillä lailla, että mä oon sillä vähän matkaa käynyt ajamassa,
ajamassa ja niin eihän nämä nyt niinku maailman mukavimpia ajella ollut, mutta niin kyllähän näitä tehdään nyt sitten kumminkin niinku vähän ulkonäköheillä näitä juttuja monta kertaa, että ei hirveästi välitetä kumminkaan sitä ajominaisuudesta, kunhan sillä nyt saa vähän käydä kuisailemassa, niin se riittää. Kyllä. No, onko se kuinka aktiivinen näyttelykävijä, kun sulla on tämmöisiä laitteita? Niin... No, viime kesänä mä kävin aika aktiivisesti ja toissa kesänä olen käynyt aktiivisesti hyörimässä, mutta tällä ei ole niin sillä lailla niin kuin menestystä ei ole tullut kumminkaan. Tää on ehkä semmonen niin kuin auton rakentajat enempi niin kuin tuloo käymään juttuissa. Ne niin kuin ymmärtää, että tää ei ole ollut mikään ihan viikonloppujuttu tää rakentaminen, mutta se ei sinne kun ollaan jossakin Amerikan Car Showssa, niin siellä ne kumminkin ne dollarihymyt meinaa sitten kumminkin aina viiä sen parhaan näyttelyn palkintoa. Että... Joo. Eli tavallaan ne ei ymmärrä hyvän päälle ihan kaikessa. No tavallaan ne ei ymmärrä hyvän päälle, joo. Se, että kyllähän nämä niinku jutut, mitä tässäkin on tehty, niin nehän joku toinen autonrakentaja voisi tehdä niin kuin paljon paremmin, mutta tää on nyt niinku mun kädentaito riittää niinku tähän, että... Joo, ja sun oman työn osuus on huikea näissä. Niin no kyllä ne on niinku, joo, kaikkihan on tehty nyt sitten Ville on sen maalannut alusta loppuun ja Samuli tietysti on tehnyt sähkötyöt tuonne moottoriosalle, mutta kyllä niin kaikki loppu on sitten omaa tekemistä ja tuotantoa. Että... Kyllä. Otetaan mopedi pois ja kurkataan sinne konehuoneeseen. No joo, sieltähän se valtaisa voimanpesä paljastui. Joo. Eli se on sitten Type 4 Volkkarin moottori. 1,7 litraa. Se on muuten moottori on vakio-osilla, mutta siinä on sitten ne oli jotkut Opelin pikkuturpot, ne on GT15 karretit. Joo. Karretit ja pakosarja on omat valmiste ja välijäähyttimet oli muistaakseni 605 pösöstä. Ja ne on nuo päädyt on tehty sitten siihen itse. Ja joo. Imusarja on oma valmiste. Senkin olisi voinut tehdä vähän toisella lailla, mutta siitä tuli nyt tuommoinen. Se tuli erittäin toimiva. Se on toimiva. Tässä on kyllä tällä on kyllä oikeasti tällä on mukava ajella niin se vääntää alalta ja joo. Silloin helppo päästellä. Siellä on ahtoputket ja sähkökaasuläpät ja joo. Ja suora sytty ja tosiaan se makseku on siellä sitten niin. Ja se on kyllä sellainen homma, että melkein minkälaisen harrasteauton vaan, niin kyllä kun sinne tuon nykyaikaisen moottoriohjauksen laittaa, niin se on niinku se käyttömukavuus on kumminkin sitten kyllä ihan jotain toista, kun sitä ei tarvitse lämpöisenä sahata, virtaa vain reikä ja tarttaa käyntiin. Se niinku toimii, jos kerran muuten moottori on niinku ok, niin ei tarvitse niinku sen enempää värkkäillä sitten. Ja vaihelaatikko tässä on niinku muuten vakio, mutta ne poskilevyt on sinne pantu ne vähän vahvemmat. Kyllä. Ei täällä nyt niin julmasti kiihytellä ja lähtöjä oteta, mutta ne nyt sattuu tuossa hyllyssä olemaan, niin ne on sinne laitettu paikalle. Ja moottori on vaan semmonen sillä lailla tehty, että se on laakeroitu ja rengastettu, mutta niin muuten vanhoilla tarkastetuilla osilla se on kasattu. Kyllä. Ja kun näihin ei kilometriä kumminkaan niin kauhean paljon tullut. Onko oranssi värikoodi tuolla ja tuolla niin sama kuin
tuolla ja tuolla. Kyllä se on RAL 2004. Kyllä se Aivan. sama koodi on toistuu näissä kaikissa. Kyllä. On kyllä näyttävän näköinen peli onko tämmöisen rekisteröiminen minkälainen operaatio? No mulla on korinmuutoslupalaput on tuossa keittiön pöydällä ollut jo 2 vuotta varmasti, mutta kun kukaan ei ole täyttänyt niitä loppuun asti vielä, niin en ole ihan pysty niinku faktaa sanomaan, että saanko mä tämän rekisteriin, mutta kyllä mulla on niinku suuri haave on kumminkin, että mä tähän kilvet saisin. Kyllä. Että onko se sitten ensi kesänä, niin sitä en osaa sanoa, mutta kyllä mä meinaan siihen luvan hakea ja mä oon parilla katsastuskonttorilla käynyt sen kanssa ja kyllä ne sanoo, että niin kun se korinmuutosluvan vaan saat, niin kyllä se niin katsastuksen kanssa ei ole sitten mitään ongelmaa, mutta se on se korinmuutosluvan saaminen, niin se menee varmaan kyllä vähän niin kuin rimaa hipoen sitten, jos sen saa siellä. Tässä on kumminkin niin paljon tehty näitä muutoksia. Mutta jotenkin sanotaan näin, että olisi erittäin harmillista ihan yleisestikin, jos ei näin hienoa yksilöä ja näyttävää autoa saisi. Että kyllä mä tosissani toivon, että semmoinen tapahtuisi ja tämän tieliikenteessä näkisi. On tämä niin hienon näköinen ilmestys tuolla. Joo, ja kyllähän se, eihän näillä mitään niin pitkiä matkoja ajeta, että kyllä se niin kuin ajelu tällä, niin kyllähän se keskittyy nyt vaan niin Vimpelin kirkonkylään ja sitten jos jonnekin EMX lähtöö käymään, niin kyllä se melkein trailerilla sitten viiään sinne Seinäjoelle ja sitten siellä Seinäjoella ajetaan sitten tällä. Kyllä. Mutta niin kyllä mä oon silloin, tämä oli yhdessä, oli hääautona tämä Puortaneella, niin Puortaneella mä ajoin kyllä niin kuin siellä tiellä aika pitkän pätkän tällä ja kyllä se ihan sillä lailla mukavasti, eikä siinä ollut mitään ylimääräisiä meteleitä, kun siinä on kumminkin nyt sitten hyvä väliseinä tuossa moottori- ja ohjaamon välillä, niin siellä pystyy ihan keskustelemaan rauhassa, että ei siinä sen puoleen mitään, että kyllä tällä voisi pidemmänkin reissun varmaan tehdä. Kyllä. Joo. On hienoja laitteita. Pakko kysyä, että mitä seuraavaksi? No kyllähän se ajatus on jo tuolla olemassa, mitä seuraavaksi tehdään ja en tiedä onnistunko minä siinä, mutta kyllä mä on niin kuin tarkoitus nyt sitten, jos kaikki menee maaliin, niin mä teen kuplavolkkarin, joka on metriä korkea. Aivan. Ja tämä on, kun se seisoo maassa, niin tämä auto on 1,20 m korkea, että se 20 senttiä, siitä pitäisi jostakin kohdasta vielä nipistää pois ja 10 senttiä mä saan siitä niin kuin kohtu helposti, mutta se loppu 10 senttiä on vähän sitten sellainen, että mä en ole ihan varma, että mistä kohdalta sitä ruvetaan auttamaan. Kyllä. Semmoinen ajatus on ja sitten moottoripuoli tulee vähän niin kuin täysin erilainen. Kyllä. Mites sä oot ollut, tää poikkeaa nyt aiheesta, kun oli puhe tulevista projekteista ja muista, niin mitä mä oon ymmärtänyt, niin sä oot aika aktiivinen tässä Vimpelissä näissä tapahtumissa ja kaikissa muissakin tämmöisissä yhteisöllisissä asioissa. No joo, se on mä oon Vimpelin kunnanhallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja ja tarkastuslautakunnan puheenjohtaja ja Vimpelin yrittäjien puheenjohtaja ja tässä noita pikkuvirkoja on tietysti siunaantunut elämän varrella lisää ja sitten sehän on tavallaan minun ideoima aikoinaan se Sargenta-festarikin, että sitä on ruvettu niin viemään läpi ja minun kautta on sitten tullut tuo Keskisen Kalle on ollut mulle noilta rallipuolelta sitten tuttu, että mä oon tuntenut jo Kallen yli 20 vuotta, niin se oli niinku semmoinen helppo tapa lähestyä ja saada tänne Saarikentälle nyt sitten, että se oli niinku toisen kerran meillä nyt oli se konsertti täällä ja viikko sitten meillä oli tuossa Saarikentällä
viikonlopun aikana kumminkin liki 5000 ihmistä katsomassa Joo. suomalaista huippumusiikkia. Että... Minkälaista esiintyjäkaartia teillä oli siellä tänä vuonna? No, meillä oli Pandora, Waldos People, Sanni, Sara Sieppiä, Siipolaa ja kaikki. Että meillä oli niinku ihan huippuesiintyjät siinä ja sitten meillä oli 2 niin kuin molempina päivänä päivänä aloitti aina niin paikallinen bändi, että siellä oli The Heels ja sitten tuo Ulleru Häijyt oli toisena päivänä. Paljon on tullut kiitosta siitä, ei ole vielä ihan loppulaskuja tehty, että ei tiedä vielä tällä hetkellä, että kummanmerkkinen tulos sinne tulee, plus vai miinusmerkkinen, mutta itsellä on sellainen näppituntuma, että kyllä me plusmerkkinen tulos tehdään. Mutta se selviää varmaan pari viikon päästä, kun laskut tulee. Nämä on tärkeitä juttuja täällä alueella, niin kuin missä minä ja sinäkin asutaan, tätä järviseutua ja tätä, niin nämä tämmöiset asiat, että niihin löytyy tekijänsä ja järjestäjänsä. Ja minähän itse olen yrittänyt olla aktiivinen tässä meidän alueen moottoriurheiluun liittyvissä asioissa, kun se on ollut aina mulla lähellä sydäntä, mutta tämä on myös hieno projekti, tämä festariprojekti, mikä teillä on ollut. Ja ensi vuonnako tapahtuu taas? No, kyllä meillä on tarkoitus, että ensi vuonna tapahtuu taas. Siihen saattaa tulla jotakin muuta tapahtumaa niin kuin siihen rinnalle lisää, josta ei vielä tässä vaiheessa voi sanoa, mutta kyllä meillä niin kuin tarkoitus nyt on, että me ensi kesänä viikon aikana tuotaisiin Vimpeliin 25 000 ihmistä. No niin, tämä on hienoa ja toivottavasti voitaisiin tehdä siitä joku ihan lyhyt videonpätkä sitten ennen sitä tapahtumaa, missä vähän kerrotaan mitä tulee ja katsottaisiin puitteita ja muita, niin se voisi olla sellainen mukava esivideo. Toisenlainen. Niin. Ei mitään. Timo, kiitos, että mä sain vierailla täällä ja saatiin kuvailla näitä sun kalustoja ja kuultiin myös hieno tarina siitä, kun aina kaikki ei mene niin hienosti, mutta sitten loppuviimein ne rupeaa pikkuhiljaa taittumaan siitä vaan oikeaan suuntaan. Joo, kyllä se täytyy vaan uskoa itteensä, että kyllä ne hommat menee maaliin ja asiat aina tavalla tai toisella ne kumminkin järjestyy. Että ei sitä kannata antaa periksi, että vaikka kyllä näissäkin on monta kertaa ollut semmoisia mutkia matkassa, kaikki ei ole mennyt ihan niin kuin on suunniteltu. Ja sen verran vielä haluaisin sanoa, kun tämän Rodin kanssa silloin selvisi, että tämän sinne American Car Showhun on valittu paikalle niin mä tein silloin sen 4 kuukautta kävin toki töissä päivällä, mutta töiden jälkeen tänne talliin ja sitten kaikki viikonloput. Niin mä sen sitten, kun se oli maalarilta, tuli, että mulla oli kaikki osat täällä valmiina, niin se 4 kuukautta siinä meni, kun se on niputettu sitten valmiiksi. Toki siinä oli pikkusen, en muista mikä kaikkia ongelmia se oli, mutta se lykkäämällä vietiin sinne näyttelyyn. Mutta kumminkin se oli sillä lailla päällisin puolin valmis. Ja mä sitten, kun se Helsingissä pantiin se näyttely pystyyn ja mä menin sille illalla hotellille ja sitten mä yöllä heräsin, niin mä oon oksennanut varmaan 2 tuntia, että jonkunnäköinen stressi varmaan laukesi sitten siinä, se oli ihan käsittämätön ja sitten näin jälkeenpäin kun ajattelisi, että 4 kuukautta asua tässä tallissa joka ilta, niin on kauhealta tuntuisi, mutta se on nyt tehty ja se oli kumminkin jonkunlainen unelma ollut kanssa, että American Car Show joskus pitää päästä osalliseksi, niin se kumminkin sekin on sitten nyt koettu. Joo, ja se kuulostaa siltä, että se haave oli aika tärkeä. Kyllä se oli tavallaan tärkeää se, että mitä se nyt sitten antoi loppulaskussa, niin sitä on vaikea sanoa, mutta se on kumminkin se on Suomen suurin autotapahtuma, niin kyllä se on jonkunnäköinen meriitti tietysti, että on päässyt sinne, niin kyllä se oli semmoinen iso kiitos kumminkin tästä pitkästä työstä. Kyllä. Niin se on. Siihen käteen
onnittelut hienoista projekteista Joo, ja kiitos Samuli. Joo, ja toivotaan jatkoa. Joo.